Rikra. Ollaan kyllä Bainin kanssa ihan yhtä herkiksi ja minäkin menin tuossa loppukohdalta. Yöminen on noin vaikeet. Atamisettönim ite harkastu avisi. Yay! Aha. Sitten me vissiin lähettiin. Siipi-ekspertti, mutta noin rupeaa näyttää ihan vituun hyvin siihen verrattuna, mitä ne oli aikaisemmin. Tappas nyt se. No. No, menepäs nyt helvettiin sieltä. Käy vetämässä tota saatana samurata turpaa. Mitä vittua mä oikein duuna? Vähän voisin tehdä näin. Ohohohohoho. Oli sen tää aitiopaikka, mistä kahtoo tuo. Trikoota koppi! Elä! Trikoota koppi! Älä sit ota koppia. Vitu runkkarieläin. Älä hyppää vielä, älä hyppää vielä, älä hyppää vielä, älä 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 älä. Thank you.
No. Perkele. No voi vittu. Lopeta se kiemurtelu. Okei, odotapa hetki. Ennen kuin teet tähän peruuttamatonta, niin odota hetki. Jei. Oottelen, että uskallat ampua. Etköhän sä tuosta välistä mahu, kun lähet hyppäämään pahin. Vieläkö sitä pitää harventaa? Helvettiin se nyt hyppäsi. En kyllä ihan tänne osoittanut. Tää on se mäntävä tuolla käymään. Ehkä sillä on ruokaa tai jotain muuta, mitä tämä turrikka nyt himoaa. Täällä kyllä hirveesti on mitään. Paitsi että... Ei hirveesti sanoo mitään tähän. Haa, sieltä jatkuu peli. Hyvässä paikassa oli save pointti, katso että peli kaatu. Öö,
tehdään sitä sitten. Paitsi hei, tämähän on takaisinpäin menemistä, ei nyt tänne mennä. Ai vittu, mikä lervat. Noin. Tuonne olis mentävä. Vai onko nuo onnettomat lankunpätkät jotenkin tien? Nyt siinä eessä ei pitäisi olla mitään. Sen kun mennään vaan tuohon suuntaan. Jaa, sillä oli pari lankkua oikosessaan, niin sen takia se ei tahtonut mitenkään mennä eteenpäin sinne suuntaan. Vitun kamerakulmat on aivan helvetin käsillä tullut. Veijonen täällä ylhäällä nyt. Veijonen! Ottakaa setki tuolla. Oi kyssä! Aa joo, siihen voi. Menehän nyt alas. Ei kun väärä nappia. No ei. Ei taas! Minä vihaan sitä, että minut syödään aika ajastaan. Se tuo taas. Mutta... tuhoa se! Jee, minua on syöty tällä kertaa. Onpas tämä virkistävää vaihtelua. Hei, tarkkuu ammunta. Tulehan Triko tänne, niin räiskitään vähän kiekkoja. Kantamarullus riittävä. Täräytä nyt. Mä haluun sammut tota, koska minä en tiedä mikä tuo on.
Triko! Perkele! Men sit työntää mut tonne helvetin jontkaan. Mihin sinä nyt meet? Oi! Haa, se on lisää noita peilejä. Ikkunoita, mosaikeja, mitä... Mitä ne on nyt onkaan? Juttuja. Päräytäpä toho. Jaa, siihen ei tota niin. Sille ei vittuja annettu. Hui! Täällä on tämä paikka. Onko jossain ku... Siellä on silmä. Kylmä silmä tuijottaa. Kun Trikon häntä kohoaa. Olisi voinut jatkaa Trikoon hännän alta lentää paskaa, mutta en niinku saanut aikaiseksi. Sitten ei varmaan kun tohon tolopan päälle ja etiä kohti. Mikähän se on hätään? Ei mikään, sitähän minäkin.
Jotenkin hyvin itkusen näköinen tuo Trikon face, mutta... Ei. Nyt kun se alkaa se pakittaminen. Pakittaminen vai bugittaminen, kun sopisi tilanteeseen paremmin. Sinne meni sit. Sitten sä varmaan meinas. No ainakin kissamaiset loikattavaa, niin ei toi gepardi ole kuulunut hirveen kaukana. Vaat miltä eläimet tämä ottaa tämän saatanallisen kokoon sinne. Pystyykö Triko hyppäämään mukaan tuommoisen päälle? Ei. Ei! Tuonne. En kai minä nyt tuossa. No minähän se. Se on tämä portti. Perse! Mistä asti tää lähti uudestaan? Jaa, mun pitää taas pomppia tuonne. Jihaa. Laskeudun tässä. Tutulla ja turvallisella jauhosäkkityylillä. Ei kun on tää korkeampi paikka. Mä katsoin, että mä kiersin vaan jotenkin vitu hölmösti takaisin tohon samalle tasolle, missä mä äsken olin. Hilu. Eikä oo pitkiä, just sopivia. Kappas
Täällä on lisää persilmiä. Mikä vitu fiksaatio mulla on näissä streameissa mainosta kaikkia niinku persilmä siellä ja toinen täällä ja kulli ja pylly ja vittu mulla on varmaan joku tourette tai vastaava. Alkava tourette. Sit kun mä oon vanha ukko, niin mä sanon vaan kaikkea kulli pylly, pylly vittu saa. Mä en näe vittu yhtään mitään. Se olisi ihan niinku jees. Let's. Oho, melkein kuoli. Onnistuskohan tältä kehveltä nää lentohommat jo pikkuhiljaa. Se on oikein muuta oo kuin tuonne. Oliko se sitten jotain ongelmia vai? Noniin, no, lampun asennus vanhaan taloon. Onks siinä jotain muuta kuin ongelmia? Vittu! Jännää kakkaa! Mutta hyvinhän se meni. Semmosia asentajia. Hää? Mitäs vittua? En tasaan pysty hyppäämään noin kauas. Mikä isolla mutkalla tämä tässä on? Mitkähän tämä lisäsäätö nyt haluaa? Sinne. No voi vittu. Miks nää tuonne ollu menossa? Mitäs tuohon? Pörsö. Tuolla on keihäsjäpä.
kehissä, joka saa... Täällä tuli toinen. Sniping's a good job, mate. Olisinpa älykkäästi terve ja henkisesti lahjakas, ei kun siis mitään. Mä seinä on sileä kuin... sileä. Olikohan sä menossa jonnekin? Hei, voiko sullekin tehdä niinku mä tein sille toiselle hylkiäiselle? Hienosti mosautti turpaan, kun yritin vetää sitä hännästä. Väsyy taitaa iske tuolle mölliäiselle. Tuo ei kyllä ikipäivänä kestä tuota mölliä meikäläistä. Mitenkäs tuota... jos mä käsketän sen täräyttämään tohon, niin mitä tuosta tapahtuu? Tänään kun ammut, niin tulee ihan hyvä. Ei tuolla sit on jotain, mitä mun pitää vielä tällä täräyttää. Jahas. Kyllä se vissi sit pystyy tekemään tuo hyppy. Lentämishommat ei vielä oikein lähellä. Oli toi nyt
vähän parempi yrittää. Minä saan rakkoille näkyy. Tuonnekaan yletä. Tuollahan noita on juttuloisia. Perkele. Kiipeä. Sillä alhaalla on mitään kuin tuossa. Noin. Valita, ammutko itseäs takaraivoon vai ammutko sä noita? Olisit tässä voinut meinotakin. Niin, ylikö vaikö? Me pitää vielä ottaa korkeut. Ei pysy hetkinen. Eihän täällä ole sitä koko kytkintä. Ei, tuon päin. Et hyppää alaspäin. Vittu jos sen teet. Mikähän siellä nyt jännittää? No ei se kyllä tuo oo mikä jännittää. Tultiin sieltä, dildo.
miksen minä vaan menen tästä läpi niinku tällä tavalla? Aha, portaat. Tää oli vaan jostain vitun suhteen vähän korkeammalta. Jos kello on tähän aikaan. Ai se on vartti yli 8. Ei ole vielä mikään hätä, mutta 45 minuuttia striimiä jäljellä. No, mikä häiritsee? Käydään nyt täällä kerran, kun mahdollisuus annettiin. Meidän pitää vissiin muutenkin käydä täällä, että me saadaan Trikolla semmonen liitorata, että oksat pois. Oli kyllä sen oloinen hyppy, että tuu... katohan tuossa olisi ollut yhä reikä tänne. Just mä olisin sanonut, että toi on sen oloinen hyppy, että täällä on joku easter egg mieluummin kuin pelin jatko, mutta... Otin vain jonkun HC-reitin jostain syystä. Ai niin, johtuskohan nimestä, jou. No ei. Perkele, noin.
Rikolla kunnon tricked out kiitorataa ja ota koppi. Tai sit mä voin ottaa kopin itsekin. Perkele, se lentää. Taas pahkit tuota settiä. Miten tossa on tosiaan hyppelee? Oi! Mitä nyt tapahtuu? Kiivetä sinne vai mikä tulee ongelma nimi. No. Ilmeisesti minä en auta tässä, minä vaan nautin rodeo. Se sen tuippas. Ai, katohan se on semmonen. Katia!
näe mitään. Pistiä tuota. Noin. Alas asti vaan. Persettänä keihäät. Voisitko rauhoittua ja antaa minun fiksata asioita? Ei vielä oo yhtään mitään. Ai, sillä on noin kaiparit tulla ylhäällä. Hootonta meininkiä. Vieläköhän tässä oli jossain nyt keihet. Käyväs ihan tälleen chiikaamassa. Kamera. Ei sinä enää mitään. Täällä oli näin aikaisemmin, täällä oli tota niin... ruokatynnyri tuolle Trikolle. Se ei muista tarkalleen missä pääse. Täällä pääse löytyy. Juurikin täällä. Jos vaan keksitte helvetissä tuonne pääsee.
sieltä kurkistelee. Oo. Teikinhän tuohon pääsen, mutta ei ihan niinku hajua, että miten. Jaa, tuon tämmönen kikkailukenttä. No, koitahan nyt mennä. Eikös tuonne pääsee ilman, kaikki raajat rusentuu kappaleiksi. Rajojen rusentelujuttu ei nyt ihan hirveesti varmaan kannata. Varmaan kuolen tästä, mutta jep. Ei näyttänytkään sille, että siihen olisi saanut kiinni, mutta ei ikinä tii. Niin no, miksi mä hyppään täältä tuonne päin? Koska se on vitu huono idea sekin. Näin tarkka hyppy. Oi! Harvinaisen vittumaisessa paikassa oleva sydämijuttu. Minä tein alun perin näin tätä. Niin isojen poikien tyylillä. Näin. Sitten. No. En hirveesti ois ovia, missä tuonne pääsis, niin. Kiinni, minä sanoin. Paitsi että hei. Älä istu niin päin. Just. Juurikin näin. Sittenkin. No vittu. Ota sitä hännästä nyt. Ei. Perkele. Ei jumaliste. Hyppää nyt saatana. Noi.
Whip. Op. Oh. Sain kun sainkin se saatanan tynnyri sieltä. Vaikka oli ihan pienen taistelun takana. Sen jälkeen kun pelaa kaikki Unchartedit läpi, niin oppii, että kaikki hypyt on tehtävissä, jos se on videopelissä. Katohan mikä täällä on. Otahan siitä. Se saatana. Noin. Just for you. Atatu Oshirama Otu. Aguima Gak. Ahinaji Atu. Ah, okei. Okay. Tää on taas näitä ovia. Oh, ei mitään tapahtu. Rikos nää härväät. Mene vittu sitä härväämistä. Noin. Tule. Vittu, että on kylmän näköistä. Joo, tää oli vaan ympyrä. Tää on semmonen samanlainen koppero, missä mä olin silloin aikaisemmin, ihan pelialussa. Aktivoidaan ydinsota. Mitä vittu? Se trikoffi vaan aivan täysin. Nara ga Ojia Rock Yeta Agari Botu. Ah, niin, tosiaan. Voiko sitä ampua? Tämä on varmaan yksi fiksuimmista tempuista ikinä, mutta
Tuolla ei varmaan ole muuta kuin kuolemaa suksilla, mutta... On täällä mitään reittiä eteenpäin tai vastusta tuohon kattoasiaan. Ai se ei ollutkaan, joo. Eipä hän tarvitse kävellä takaisin. Likdyde. Naraga, Ojiarok, Yeta, Agaribotu. Tulehan Terppi Karvon mölli pois sieltä. Voi vittu Triko sinun kanssa. Reilu. Eli. Tämä hissi suuttuu, jos me yritetään nousta.
vaan pähkinä purtavaksi varttikin tälle alle vartissa, kun pitäisi ratkaista. Hei, miksi tää on kiinni? Jos tuo on nyt sitten kiinni, niin sehän meinaa sitä, että ratkaisu on jossain täällä tai Devit on tehnyt softlockin tähän. En kyllä usko, että niin rajuja devejä nyt sentään on. Älä nyt änkeä siihen, kun... Naraga, Ojiarok, Yeta, Agaribotu. No onpas kyllä. Ei toimi tuokaan enää.
onkaan tässä joku hyvinkin kolossallinen vitu yksmän. Alapas nyt paikallas. Noin. Taka Naraga, Ojia Rock, Yeta, Agari Botu. Kuinka saisin rikki koukospähkinän? Mutta ei saa paskata. Mikähän Triko? No ei se Triko kyllä yhtään mene sen enempää rikosempaa paikkaa kuin minäkään. Katto on tiellä. Apua. Hetkinen. Okei. No heti löytyy ratkaisu. Just kun striimausaika taisi loppua. Ei ihan, 5 minuuttia olisi vielä. Voi saakeli.
Ai perkele. Sillä oli pää paikallaan. Siinä niinku tollakin. Tämähän se meiltä käy.